Moi, nyt se on käynnissä. Me voidaan leikata pojalta. Terve! Ei vielä, ota. Ja lähtee nyt. Terve! Nämä ovat FTV:n uutiset. Ja minä olen Tero Korppi. Ja meillä on haastattelussa Brutte. Ole hyvä. Joo. On tosiaan Brutte. Oikeesti. Mitä? Brutte. Mikä jäi? Joo, olen tosiaan. Miksi sä voit sanoa? Joo, olen tosiaan Brutte ja olen päässyt tänne uutisiin. Oikeesti? Joo! No, Brutte. Mitä? Missä mä luen? No, Brutte. Mitä teet työksesi? Olen tosiaan oman pieruni haistanut. Ei tää on näin vaikeet. Oikeesti. No, Brutte. Mitä teet työksesi? Olen oman pieruni haistanut. Okei. Voisitko antaa näytteen? Okei. Vittu, tää suurin paska, mitä me ollaan ikinä tehty. Voisitko antaa näytteen? Kyllä. Tää on isointa paskaa, mitä me ollaan ikinä tehty.